menonämmärä atsku. Nyt kuvataan se, että toista vedetään tälle päivälle. Elikkä tossa aiemmin iltapäivällä kuvaa se videota tosta. Päivällinen ämmärätskun tapa. Ajattelin, että kuvataan toinenkin video. Ollaan menossa Seinäjokia kohden ja hakemaan nyykkäri tuota vetokoukun nostovarren kynkkää. Se on tässä näin se palurautaa vielä, niin se menee poikkeassa. Toinen palo on tässä näin. Tää on menoin vetovarren alle. Tämä pää, meidän mun pikkusormi on, niin se menee tuohon vetokoukun nostovarteen. Ja tämä meina tai toisen tapireen kohtaan, mistä se on nyt haljennutkin, niin se menee tuohon nostovarteen nimenomaan. Tai siis siihen vetovarteen. Siis vittu mä sen kuolen sanon. Vetovarren nostovarteen tulossa, se on siis samalla tapilla ne. Siinä kiinni. Sellaista. Mä en tiedä mitään se osaa tämä tolleen pääs meneen ylipäätään. Onko se vaan, kun ne on ollut alun perinkin liian kirjallinen ja ne on sitten jotenkin nämä kynkät nyt, ne on niinku väsähtänyt sitten niin paljon, niin päätti antaa tuonne sitten. Se on mun tuleva pajalla tapahtuu setti se ainakin. Mut Tesla meni siinä. Ja sitä teköin on vaikka huomenna sitten. Semmosta. Tai sitten jos huomenna ei ole aikaa oikein, voi olla, että mä olin ottanut kirjallisia. Usein ensi viikolla tekis nuo saikortin kirjalliset. Sitä seuraavalla oli hiihtolaman viikolla tekis sitten ton insiaimmin. Sais sitten kuorma-autokortin plakkari. Sitten on vielä ammattipätevyyskoe ja se on sitten siinä. Taas tuli Tesla. Voi vittu, nuo on yleistynyt paljon. Täys sähköblellä. Kyllä keli on niinku... En sano niinku morsia, vaan keli on mitä paremmin. Lukuun ottamatta pakkaasta, jota on nyt 14 astetta. No kännykkä justiinsa siinä edes, niin vähän vaikea nähdä. Aamulla oli 28 astetta pakkasta kuin herässä. Onneksi koneet lähti kumminkin käyntiin. Tuolla Papualla pitää vielä yksi opettehdä ja kuivitella vielä elukat. Niin ei oo muuta oikein sitten tälle päivä. Tää mennä tonne Ilmajoelle vielä käymään. Sielläkin hoitelen asioita. Että tämmöstä. Tie on kyllä ihan sulama tätä 6-7 justiinsa rällä. Ollaan Nurmos menossa justiin mentiin. Kilometri sitten oli Atriin. Veneskoski 11. Jännittää ajaa tällä Opelilla sinänsä, kun taas meinaa laturi vähän oikutella. Mä olisin välillä niinku räppii tuo stoppi ja laturin valo, niin tajuu ainakaan tänne vielä. Tätä se on. Kaikki on aina rikki. Paaliselippuria tai tuota meidän ajaposteria, mikä ne on myynnissä tuolla, niin kävivät tänään katsomassa. Siinä meni jonkun aikaa sitten.
sitten on tullut näitä appeita tehtyä muita, siis muita appeita tänään, että on muitakin appeita kuin pelkästään se yksi niin kuin tehtävänä. Massikkakin lähti vähän ihkeästi käyntiin, mutta se on tosi hyvä lähtemään niin kuin kokonaisuudessa. Sekin oli 3 tuntia roikasta jotakin, kurottaja pikkuus enemmän. Olis sellaan lämmin halle, mutta kun ei oo, niin ei oo. Olis se makeus, jos lämpöistä tilasta vaan lähti. Mutta on nyt tulevaisuudessa, mitä sen kanssa tekee. Se olisi hienoa, mutta kun se maksaa vähän saatanasti. Kun 400 tonnia tai jotakin sellaista. Ois fyrkkaa tai lottohuitta, niin just tässä sellaista vaikka. On aina tällaisia hetkellisiä päähänpistoja. Ja pitää saada sitä ja pitää saada tätä. Kiitos nyt kun katsotte ja minä olin Mr. Atsku ja tilakkaa kanavasta tykkäsitte. Moi.